Ui, onni muualle. Se pääsee sinne plesuulle. I am too slow. Muualla se. Onni sun trapis. Noniin, nopeeta. Sitä vaan. Ei, sit M-wallit tohon. Kumpat, ui! Nice! Niin sillä oli näköjään AVL tai jotain. Sit lähette juosta. Desert questiin. Kyllä me näköjään saatiin se tapettua. Hyvä homma, onneksi ei lähde. Onni sun pitää hankkia sille torchia, vittu mounttia, vittu kaikki. Mihin te juoksette? Pois katsosta. Kai sä nyt osaat pois katsosta. Miten päästään pois? Gatein kautta, vittu, et sä osaa pois katsosta, sä oot tunttinut täällä joskus ajaat sen. Tää on missään keikki.